Puhuttiin tuossa eilen illalla Eukon kanssa raha-asioista, kun Kansallispankin asiakkaita olemme molemmat. Ja Eukko lähetti tänne kysymään sitten tosiasioita oikein korkeammalta taholta, että kun tässä tahtoo pieni ihminen ihan hermostua, kun saako sitä lainaa enää ollenkaan, kun Suomen Pankki kiristää otettaa. Että mitäs minä kerron Eukolle, Jaska? Kuule, kerro terveisiä ja sano, että Suomen Pankin hommana onkin kiristää. Mutta jos jatkat säästämistä ja keskität raha-asiasi Kansallispankkiin, niin suuresta pankista riittää aina paremmin kuin pienestä. Meidän tytöt ja pojat on paljon reilumpia kuin luuletkaan. Käy vaikka testaamassa. Jaska, tämähän on hyvä pankki. Tosi on.